Lyhyesti autismista ja sen historiasta. Sana autismi on johdettu muinaiskreikan sanasta autos, joka on itseä tarkoittava sana. Ensimmäisiä autismia kuvaavia piirteitä löytyy jo antiikin Kreikasta. Aveyronin villi poika 1700-1800-luvulla on tuin jälkikäteen diagnosoitu tapaus. Lastenpsykiatri Leo Kanner käytti ensimmäisenä sanaa autistinen sen nykyisessä merkityksessä. Kanner julkaisi vuonna 1943 tutkimuksen varhaislapsuuden autismista, jolla kuvasi 11 lasta, joilla oli lapsuusien autismi. Ei varmaan kuitenkaan mikään YouTube-kanava. Suomenkielisen tautiluokitukseen autismi löysi tiensä vasta vuonna 1927. Tuolloin autismia pidettiin lapsuuden kasvuolosta johtuvana mielenterveyden häiriönä, joka oli vahvasti äitiä syyllistävää. Suomessa sana autismi oli kuitenkin vielä psykoosinimikkeen alla vuoteen 1996 saakka. Muualla maailmassa autismi on siirrytty omaksi tautiluokakseen 80-luvulla. Nykyisin autismilla tarkoitetaan tiedonkäsittelyn neuropsykiatrista erilaisuutta. Puhutaan autismin kirjon asiakkaista. Lapsuusiän autismin lisäksi autismin kirjoon kuuluu muun muassa myös Aspergerin oireyhtymää. Autismikirjon henkilöillä esiintyy toisinaan myös keskittymis- ja ylivilkkaushäiriötä, ADHD sekä kielellistä erityisvaikeutta, dysfasia ja Touretten oireyhtymää. Siihen liittyy haasteiden lisäksi paljon positiivisia puolia. Monet henkilöiden erityispiirteet voivat kuitenkin aiheuttaa arkielämän haasteita ja niiden aiheuttamia toimintakyvyn rajoitteita voidaan kuntouttaa. Tuen tarve vaihtelee yksilökohtaisesti. Autismikirjon henkilöiden maailma koostuu usein irtonaisista tosiasioiden yksityiskohdista. Yksityiskohtien yhdistäminen tilanteeseen ja kokonaisuuteen saattaa autismikirjon henkilöillä jäädä puutteelliseksi. Autismikirjon henkilöitä arvellaan olevan Suomessa noin 80 000. Autismikirjon henkilöt voivat olla äärimmäisen keskittymiskykyisiä, älykkäitä ja omaperäisiä ajattelijoita. Monet ovat hyvin rehellisiä ja oikeudentajuisia. Usein mainittuja piirteitä ovat myös huolellisuus, hyvä muisti ja uskollisuus.